Nyt se joudut maksamaan. Vuorossa ollut. Miksi me pelataan Monopolia, kun me voitais tehdä videoita? Kun meidän viimeisellä videolla on ihan surkeat katsojalla. Mitä sä oikein murehdit tommosia pikkusia arkisia asioita? Ei siinä oo mitään väliä. Murehditaan mieluummin ilmastonmuutosta. Sä oot oikeassa. Meidän pitää toimia. Lyökö me viisat päämme yhteen? Sä oot edes sanottaa enemmän! Meidän pitää muuttua. Niin kuin me maailma. Muutosmies ja ilmastoihme! Turvat pelastumaan maailmalle ilmaston mullistukselta! Meidän pitää toimia! Rossi on aika paljon! Nyt me niistä kaikesta selviään! Pelastetaan ilmastonmuutosta! Ilmastonmuutos! Selvä täti. Minä soitan poliiseille. Hyvää päivää, poliisimestari Piippunen. Täällä on nämä kylähullut taas. Täällä meidän pihalla. Ai nyt on. Joo, ne väitti, että ne torjuu jotakin ilmastonmuutosta. Tulemme kohta. Hyvä. Näkemiin. Hei hei.